Heipsaan! Tää on vähän erilainen video kuin mitä mä oon ehkä aikaisemmin kuvannut tai mitä mä ajattelin, että mä tulisin kuvaamaan. Mutta nyt on vähän semmonen olo, että tekee mieli vuodattaa omaa sydäntä jollekin. Niin ajattelinpä nyt sitten ottaa kamera esille ja vuodattaa tänne nettiin kaikkien nähtäville. Mä oon jonkun verran puhunut siitä tällä kanavalla, että Hertta on sellainen koira, joka ei ikinä karkaa, joka ei ikinä lähde yhtään mihinkään. Eikä se oikeastaan tähän mennessä ikinä ole karannut niin kuin silleen, että mä en tietäisi, että missä se koira on. Että Hertta tulee aina takas ja se ei ikinä lähde mihinkään silleen niin kuin yksin. Mutta sitten eilen aamulla ennen kuin mä olin lähes töihin, mä päästin Hertan meidän sivuovesta tonne pihalle, että se pääsisi käymään pissalla. Ja mä en ollut hoksannut, että meidän autokatoksessa on poro, koska siis meillä on jo niin iso työauto siellä autokatoksessa ja se on ollut niinku sen takana ja se oli sitten tullut sieltä vähän niinku esille silloin, kun me oltiin siinä ulkona. Ja Hertta pinkas niin lujaa, että mä en ole ikinä nähnyt ton koiran pinkovan niin lujaa sen poron perää. Ja mä näin sen ehkä joku 3 sekuntia ja sitten se oli pois näköpiiristä. Mulla ei itsellä ollut kunnolla vaatteita päällä, koska mä olin päästänyt koiran vaan nopeasti käymään aamupissalla. Yleensä se käy nopeasti ja tulee sitten äkkiä takas sisään. Niin mä sit juoksin laittaa noi housut jalkaan, vaatetta päälle ja lähdin juokseen sit sinne suuntaan, mihin mä näin, että se Hertta ja poro lähti. Mä juoksin siinä aika pitkän matkaa ja mä en nähnyt Herttaa yhtään missään. Mä huutelin sitä aika kauan ja silloin kun mä kävin laittaa vaatetta päälle, niin mä olin sitten samalla Jonille huikannut, että Hertta lähti poron perään. Niin Joni oli sitten noussut sängystä ja se tuli sitten vähän ajan päästä autolla perässä. Ja me sillä autollakin jonkun aikaa ajeltiin ympäriinsä ja käytiin naapureitten luona kyselemään, että onko näkynyt ja jätettiin puhelinnumeroa ja muuta, että jos näkyy. Tässä vaiheessa mä olin ihan varma, että mä en ikinä tuu näkemään tota koiraa enää, koska Hertalla on siis aivan todella surkea suuntavaisto. Ja se ei oikeasti siis löydä maasta edes niinku herkkua, joka niinku on silleen 10 sentin päässä sen kuonosta. Että mulla ei jotenkin niinku ole hirveän kova luotto siihen, että sen hajuaisti olisi tuonut sen kotiin. Mua myöskin pelotti se, kun mä en yhtään tiedä, että onko porot esimerkiksi sellaisia, että ne saattaa potkia. Niin mua pelotti ihan hirveästi, että Hertta on saanut jonkun potkun ja halvaantunut ja jäänyt kitumaan jonnekin keskelle mettää. Ja että me ei ikinä löydettäisi sitä ja sitten se kuolee yksin siellä. Mutta pakko sanoa, että oli elämäni pelottavimmat niinku hetket. Tuossa mulla ei varmaan ikinä ollut niin iso paniikki päällä, mitä mulla oli silloin, kun Hertta karkas. Ja kun sitä ei oltu vielä löydetty. Sitten me tultiin jonkun ajan päästä Joninkaan takaisin ja Hertta onneksi oli meidän omassa pihassa oottelemassa. Ja kun mä nousin autosta ulos, niin mä huomasin, että se liikkuminen oli tosi vaikeeta. Mä luulin aluksi, että se ontuu vain yhtä jalkaa. Se käveli tosi hitaasti, tosi varovaisesti. Tuntui, että se varoi joka ikistä askelta. Mä tosiaan kannoin Hertaa sisään, koska mä en halunnut, että se joutuu kipeälle jalalla kävelee itse. Varsinkin kun meillä on paljon portaita tossa, niin en halunnut, että se joutuu kipeällä jalalla kinkkaseen ne portaat ylös. Sitten kun päästiin sisälle, niin mä rupesin tutkimaan tota koiraa ja mä kävin läpi noi jalat ja tarkistelin, että sillä ei ole mitään niinku semmoista, että se aristelisi jotain kohtaa. Ja sitten mä jossain vaiheessa huomasin, että sillähän on siis joka ikisen tassun pohja riekaleina. Että sillä puuttuu se niinku tavallaan kova ihokerros siitä anturasta. Ja sillä on nyt niinku vereslihalla joka ikisessä tassusta. Et etutassut ei ole niin pahasti kuin takatassut. Takatassuissa on varmaan semmoiset niinku ton kokoiset semmoiset läntit, missä ei ole niinku tavallaan sitä tervettä ihoa ollenkaan. Että siinä on niinku ihan vereslihalla. Ja me ollaan nyt hoidettu sitä. Ensimmäisenä desinfioitiin se niinku betadinella. Ja sitten me laitettiin sille pihkavoidetta noihin. Ja sidottiin ne, että saisi hetken aikaa vaikuttaa ne. Eläinlääkäri sanoi, että kipulääkitys pitää aloittaa. Niin me aloitettiin parasetamoli eläinlääkärin ohjeiden mukaan, mutta nyt vaikka se on syönyt sitä parasetamolia, niin se silti vaikuttaa tosi kipeältä. Ulkona se ei oikein haluaisi mennä pissalle. Se ei oikein haluaisi kävellä mihinkään. Mä oon nyt vienyt ruokaa ja vettä sille tuohon perin äärelle. En tiedä, mua säälittää niin paljon, kun toinen ei halua eikä pysty kävellä kunnolla.
Ja just se, että Hertta mieluummin tällä hetkellä niin kuin makoilee ulkona, kun kävelisi tai niin kuin haistelisi tai kävisi pissalla nopeasti ja tulisi takaisin sisään, niin sanoi jotain siitä, että kuinka kipeä tuo koira on. Tänään mä oon huomannut aika paljon siinä semmoista kipukäytöstä. Hertta yleensä ei kyllä sano mistään niin kuin, tavallaan käsittelystä niin kuin mitään. Että sillä on saanut niin kuin kaiken tehdä ilman, että se niin kuin ääneen sanoo mitään niin kuin siitä, että joku häiritsee. Että kyllä mä nyt huomaan, että jos se ei se tykkää siitä, että noita kipeitä jalkoja käsittelee, mutta silleen, että se ei yleensä sano siitä mitään. Mutta tänään se vähän silleen älähti mulle siitä, että ilmeisesti ei tuntunut kivalta, minkä voin todellakin uskoa. Itselle tuli semmoinen, että okei, että tämä koira ei ihan helpolla sano, että nyt on oikeasti kipeä. Huomenna katsotaan, että onko tilanne yhtään parantunut. Hertta on siis läähättänyt tosi paljon. Se on nuoleskellut lattioita, mikä on yksi koiran kipukäytös. Ja nuoleskellut huulia paljon, mikä on kans kipukäytöstä. Se on yrittänyt niitä tassuja ruveta nuoleskelee. Ja en mä tiedä, välillä se on ihan tärissy, jos on esimerkiksi vaihdettu noita siteitä jaloista, kun niihin joutuu koskemaan. Ja kun ne pitäisi puhdistaa aina välillä, niin se on selkeästi tehnyt kipeätä. Että nyt seuraillaan vähän ja katsotaan, että jos huomenna aamulla tilanne on yhtä pahaa kuin mitä se on nyt ollut tänä aamuna ja tänään päivällä, niin mun pitää varmaan soittaa eläinlääkäriä ja lähteä ihan paikan päällä käymään. Toivotaan, että huomenna on parempi päivä. Että mun pitää nyt alkaa nukkua, koska mulla on huomenna 10 työt. Mä varmaan 8 soitan sinne eläinlääkäriin, jos näyttää tuo koiran tilanne semmoiselta, että tarvii. Ja pyydän sieltä sitten varmaan jotain kipulääkettä, jos sinne soittaa. Niin, joo, jäähän kattelee. Ja eläinlääkärihän se loppujen lopuksi veikin sitten se matka. Tässä Hertta oottelee, että eläinlääkäri tulee sitä kattoo. Eläinlääkäristä kun päästiin kotiin, niin Hertta sai ruokaa ja se onneksi maistui ihan hyvin. Ja joo, älkää välittäkö tuosta meidän hienosta sohvasuojauksesta. Me ei haluta, että koiran karvoja menee sohvalle ja toi on nyt meidän väliaikaisen ratkaisuna tossa. Tänä aamuna lähdettiin eläinlääkäriin. Hertta oli sen verran kipeä aamulla, että mä en kestänyt katsoa sitä. Eläinlääkäri sitten määräsi Hertalle vahvempaa kipulääkettä ja laittoi sitten uudet siteet Hertalle jalkoihin. Mä huomasin jo siinä kotimatkalla, että se kipulääke, mikä laitettiin piikillä Hertalle tuossa eläinlääkärillä, niin että se kyllä todellakin alkoi auttamaan. Hertta oli paljon jotenkin levollisempi ja tuntui, että se näytti siltä, että sillä ei ole niin kipeä olo. Kotiin kun tultiin, niin kävely oli tosi paljon helpomman näköistä. Ja nyt kun mä kävin vielä töissä ja tulin takaisin, niin Hertta kyllä vaikuttaa tosi hyvävointiselta verrattuna aamuun. Mä kävin sitten eläinlääkärien ohjeistamana hakemaan Prismasta semmoisia vauvasukkia, jotka mä laitan sitten semmoisella ideaalisiteellä Hertalle toin nilkkoihin kiinni, että ulkona käydessä niin tassut on suojattuna. Parhaiten nyt pitäisi nyt parantua silleen, että ei laiteta nyt siteitä ollenkaan, että ainoastaan ulos suojataan. Ja ei tehdä nyt niille sen kummempaa kuin, että puhistellaan välillä ja laitetaan sitten pihkavoidetta. On kyllä siis tosi kiva nähdä tuo koira silleen parempivoitisena, koska mä otan jotenkin itse tosi raskaasti, jos mä näen, että koiralla on kipuja. Ja varsinkin, koska Hertta on tosi energinen ja sellainen, niin se oli tosi outoa ja ahdistavaa nähdä se tommosena, että sillä ei oikein ollut energia tehdä mitään, koska se oli niin kipeä. Niin. Nyt on selkeästi parempi. Onko nyt Hertalla parempi olo? Onko? Ainakin sä oot kovasti kävellyt täällä paljon paremman näköisesti mitä eilen. Tai aamulla. Ootko vähän töttörö vieläkin? Eihän se kunnossa ole, eikä siis täysin kivuton varmasti vieläkään, mutta tilanne on paljon parempi mitä se oli aamulla. Käytiin jo Hertan siis tuossa pissalla ja kakalla töiden jälkeen. Niin ulkonakin kävely oli tosi paljon helpompaa. Herta ei enää jäänyt maahan vaan makoilee, vaan teki asiansa ja käveli silleen melko normaalin näköisesti. Niin tää on nyt iso edistysaskel
toi eläinlääkäri sanoi, että Hertalla varmaan menee nyt ainakin muutama päivä, että se alkaa niinku olla se tavallaan niinku ihokudos silleen vähän parantunut, että kävelystä tulee helpompaa ja sitten sen jälkeen tuo parantaminen onkin varmasti tosi paljon helpompaa, mitä se on nyt ollut. Että joo. Hertalla taitaa olla vähän lämmin täällä sisällä. Sillä on tosiaan tää tötterö, että se ei pääse noita tassuja nuoleskelee, kun sillä ei ole noita tossuja jalassa. Nytkö tuli röyhtäsy? Hähä. Tuliko röyhtäsy? Onko sä oot jo melkein normaali? Ootko melkein normaali jo? Sä oot niin paljon energisempi nyt. Oot. Ja siis kyllähän sinne eläinlääkäriin hujahti sen semmoset 150 €, että ei ole tosiaan hirveän halpaa tää lemmikkien pitäminen. Mut sit kun miettii, niin aika halvalla kuitenkin loppujen lopuksi päästiin, että olisi voinut tulla paljon pahempiakin vammoja tuolla reissulla. Mua just nimittäin pelotti se, että Hertta olisi halvaantunut tai että sillä on joku jalka niinku rikki. Siis niinku jossain tuolta sisältä rikki, että tommoset pintanarmuthan, nehän paranee ja ne paranee aika nopeasti. Nyt oli silleen kuitenkin onnekas tilanne, että ei tarvinnut ton isompia operaatioita tehdä, että kipulääkettä ja puhistusta, niin sen pitäisi mennä sillä ohi. Tämmöiset hökötykset meillä on nyt Hertalla jalassa ulkoiluiden ajan. Siinä on vauvaisukka ja sitten on idealisiteellä laitettu noin, että ne ei luiskaha pois jalasta saman tien. Me lähdetään nyt käymään päivän viimeisellä, tai oikeastaan illan viimeisellä pissolla. Mutta näyttää jo paljon paremmalta tää Hertan liikkuminen täällä ulkonakin. Meillä on nyt varalta tämmönen oikein pitkä naru myöskin perässä, että sankari ei pääse omille teilleen. Vaikka en usko, että se kyllä nyt olisi mitenkään vähän vaikean näköistä vielä. Tää niinku portaissa liikkuminen on välillä vähän se haparoivia askelia, mutta kokonaisuudessa paljon parempi. Että vähän ikävä, että meidän piha on tämmöistä soraa ja sitten tuollakin on käpyjä ja kaikkea. Että nurmi olisi ehkä paras, mutta sitä meillä ei nyt oo. Nyt ihan näyttää käveleminen onnistuvan tässä ja paraneminen oli lähtenyt jo hyvin käyntiin. Niin hienosti, hyvä. Varastitko sinä sen sinun sukan? Häh? Varastitko sukan? Ajattelin Hertalle laittaa vielä ruokaa. Tykkäsitkö sä semmoisesta? Ruokaa? Haluatko sä ruokaa? Joo. Kyllä meillä ruoka kelpais. Sulla on nyt, sä oot ollut vähän prinsessa ja sulla on nää ruokakupit tässä vieressä. Pidetään vielä vähän aikaa, vaikka kyllähän sä ruokakupille pääsisit tonne keittiönkin jo. Mutta laitetaan tässä. Haluatko sä ruokaa? Joo, laitetaan. Laitetaan ruokaa. No ja otetaanpa tuo tuosta talteen. Kyllä meillä ruoka maittaa. Onpa jotenkin ihana nähdä tää koira tälleen elinvoimaisena tai elinvoimaisempana. Mä oon ihan räjähtänyt nyt, mutta siis mä en tiedä, onko mä koskaan ollut yhtä onnellinen siitä, että mä näen, että koira juoksee ulkona. Tää on kyllä siis tosi hyvä merkki siitä, että Hertalla on vointi vähän parantunut. Et se tossa äsken vähän sprinttaili. Ihanaa. Kiitos jos jaksoit katsoa videon tänne asti. Me jäädään täällä Hertan kanssa vielä vähän toipumaan, mutta tilanne on jo erittäin hyvä. Nähdään ensi videossa. Moi moi!